Hyvät katsojat, tervetuloa tänne Sanoman studioille ja hashtag pariin. Tänään me puhutaan tietosuojasta ja sen merkityksestä digitaalisessa markkinoinnissa. Meillä on täällä paikalla IAP Finlandin tietosuoja, tietosuojatyöryhmän vetäjä Elina. Tervetuloa mukaan Elina. Kiitos Marko. Voitko sä tähän alkuun kertoa hiukan mulle, että mitä tietosuoja merkkaa digitaalisen mainonnan saralla? Joo, mä voisin sanoa, että se mun mielestä merkkaa lähinnä kahta keskeistä asiaa. Eli toisaalta toiminnan laatua ja toisaalta ä, kilpailukykyä. Eli kun yritys ottaa tietosuoja-asiat keskeiseksi osaksi ihan joka päivästä toimintaansa, hu käsittelee huolellisesti asiakkaidensa henkilötietoja, potentiaalisten asiakkaiden henkilötietoja, verkossa liikkuvien ihmisten henkilötietoja niin se automaattisesti kohentaa sen koko yrityksen digitaalisen toiminnan laatua. Ja vastaavasti myös sitä, kuinka paljon henkilötietoja voidaan näistä ihmisistä, ihmisistä sitten käsitellä. Ja kun näitä tietosuoja-asioita yrityksessä käsitellään huolellisesti, niistä aktiivisesti informoidaan, esimerkiksi firman nettisivuilla ja mobiiliaplikaatioissa, niin samalla se luottamus sitä yrityksen toimintaa kohtaan kasvaa ja sitä kautta kilpailukyky. Ja mä näen, että suomalaisilla yrityksillä on tässä todella hyvä asema päästä semmoiseen kansainväliseen kilpailuun mukaan laadukkaalla tietosuojatoiminnalla. Kyllä. kyllä. Tämä on varmasti sellainen aihe, että varsinkin ehkä pienemmissä yrityksissä näitä saatetaan vähän pitää sellaisena pakollisena pahana ja sitä tehdään vähän vasemmalla kädellä, mutta kuitenkin se on merkki just siitä luotettavuudesta ja ammattimaisuudesta äärimmäisen tärkeät asiat, jotka vaan pitää olla hoidossa. Otko samaa mieltä? Se on tismalleen näin. Kun meillä aikana tietosuojasääntely vuonna 1999 käytännössä tuli, tuli nykymuodossaan voimaan, niin monet, varsinkin pienemmät yritykset, ajatteli ehkä näin, että tämä on tämmöistä välttämätöntä pahaa ja pitää tehdä jotain rekisteriselosteita ja informoida asiakkaita. Ja, ja oma ajatukseni on ollut siitä asti aivan päinvastainen, että nimenomaan käännetään se toisinpäin myyntivaltiksi. Kyllä. Tuodaan se aktiivisesti esiin, että hei, meidän firman kanssa sä voit luottavaisin mielin, mielin äh, ryhtyä toimimaan. Me kerrotaan avoimesti, miten me käsitellään henkilötietoja minne me niitä mahdollisesti luovutetaan, miten sä itse pääset niitä tarkastamaan ja katso tässä meidän nettisivuilla, löydät siitä tietoa ja kysy meiltä Kyllä. lisää tarvittaessa. Eli aivan päinvastoin, myyntivaltti lisää toiminnan uskottavuutta, luotettavuutta, arvostusta. Kannattaa suhtautua siihen positiivisena asiana. Kyllä. Ennen kuin mennään tähän IABn tietosuojatyöryhmään, niin voitko sä kertoa mulle, että mitä tarkoittaa OBA? Joo. Oba on kirjain lyhenne äh, tulee englanninkielisistä termeistä Online Behavioral Advertising eli kohdennettu verkkomarkkinointi, joka tarkoittaa internetissä ja mobiileissa, päätelaitteissa noin muutoinkin tehtävää digitaalista markkinointia, joka tietyin perustein näytetään juuri tietynlaista mainontaa tietylle kännykälle tai tietylle äh, internetselaimelle. Joo, joo. Onko tässä sitten sellainen tunnistettavuuselementti olemassa näissä? mainoksissa Sä mainitsit, että mulle tulla takahuoneessa aikaisemmin, että siellä on tämmöinen pieni symboli näissä mainoksissa. Joo, eli nyt alkaa Suomessakin sitten näkyä, kun internetsivuilla selaa, käy ja näkee mainontaa siellä, niin tietyissä mainoksissa alkaa yläkulmassa näkyä semmoinen sininen i-kirjainmerkki. Merkiksi siitä, että tämän mainoksen taustalla on nyt kohdentamista, kohdentamistoimintaa. Kyllä. Mitä siitä sitten tapahtuu, kun sitä klikkaa, niin Millainen kuvaus siinä on? Että mitä, se, mitä siinä kerrotaan kuluttajalle? Eli kun sitä i-kirjainta sitten jatkossa klikkaa, niin päätyy suomenkieliselle tämmöiselle youronlinechoices.fi-sivustolle joka on tämmöinen kansainvälinen Euroopan laajuinen sivusto, mutta se on myös käännetty suomen kielelle. Ja siellä kerrotaan näistä valinnoista, mitä verkon käyttäjä voi sen kohdennetun verkkomainonnan osalta tehdä. Eli voi halutessaan sitten myös jättäytyä pois tämän kohdentamisen kohteena olosta. Aivan. Mutta silloin on hyvä huomioida, että jos tämän kohdentamisen sitten kytkee omalta selaimeltaan pois päältä, niin se tarkoittaa sitä, että mainontaa toki tulee yhtä lailla kuten ennenkin, mutta ei välttämättä niin relevanttia tai juuri sinulle niin kun, kiinnostavaa mainontaa. Kyllä, kyllä. Tässä annetaan vastuu ja vapaus sitten sillä kuluttajalle, mutta se on hyvä, että informoidaan, että mistä sitten myös jäät paitsi, jos, jos näin teen. Juuri näin. Hei, tota, kerrotko mulle, mitä on meneillään IAPn- tietosuojatyöryhmässä? Mitä te siellä teette ja mikä on nyt? just tällaiset niin ajankohtaiset aiheet, mitkä teillä on meneillään? Joo, meitä on tosiaan IABn tietosuojatyöryhmässä kahdeksan henkilöä, IABn jäsenyrityksistä, eli meillä on neljä median edustajaa, sitten on yhden ison valtavan kanta-asiakasjärjestelmän ylläpitäjän edustaja, sitten meillä on mainostoimistoedustus, sitten on tämmöinen mainosverkoston ja digitaalisen markkinointiyrityksen edustus ja sitten itse asianajotoimistosta. Ä, omalta osaltani. ja ä, Me kokoonnutaan parin kuukauden välein suunnilleen, ja meillä on kaksi nyt keskeistä teemaa tällä hetkellä, joista ehkä se kaikista tärkein on parhaillaan EU-ssa vireillä oleva tietosuojalainsäädännön muutoshanke, joka on pitänyt meitä kovasti kiireisenä tässä viimeisen ä, noin vuoden kahden ajan siellä työryhmässä. Ja sitten on tämä äsken mainittu OBA-asia, eli sen, sen tuota järjestelmän käyttöönotto Suomen osalta, niin, niin se on sitten IABlla käytännössä hoidossa. Kyllä. Hienoa. Teillä on siellä äärimmäisen tärkeät asiat meneillään tietosuojatyöryhmässä ja, ja tota, sieltä sitten kuuluu, kun nämä hankkeet ja muutoshankkeet etenee, niin sitä tiedotetaan IABn toimesta sitten. Näin teemme ja, ja teemme myös hyvää yhteistyötä sitten viranomaisten kanssa. Eli viimeksi eilen meillä oli tietosuojatyöryhmän kokous, jossa saimme paikan päälle oikeusministeriön edustajan, joka on mukana sitten siellä käytännön työssä Brysselissä tässä tietosuojalainsäädäntöhankkeessa, niin saimme tuoreita kuulumisia sieltä ja pystyimme vastavuoroisesti myös sitten tuomaan esiin digitaalisen teollisuuden kannalta niitä keskeisiä asioita ja mahdollisia huolenaiheitakin, mitä siellä siellä lainsäädäntöhankkeessa nyt on sitten tullut esiin, eli, eli myös siltä osin ää, niin toimimme koko, koko alan eteen ja hyväksi tässä Kyllä. työryhmässä. Se on tärkeää, että meidän toimialan ääni saadaan kuuluviin tuonne päättäjien korviin, että hekin ymmärtävät, mistä oikeasti on kysymys Juuri tässä näin. asiassa. Hyvä, kiitos Heino. Kiitos. Näin. Hyvät yritykset, muistakaa tietosuojaa se ei välttämättä ole sellainen pakollinen paha, vaan se on mahdollisuus osoittaa luotettavuutta ja ammattimaisuutta. Kiitos kaikille.